Nyt on se video, missä päästään ampumaan nämä kaikki eri patruunat sillä Mallan kiväärillä. Sitä kivääriähän nyt tässä ollaan yritetty saada osumaan hyvin, ja siinähän on ollut vähän pitempikin tarina. Ne, jotka ei ole katsonut muita jaksoja aikaisemmin, niin Mallan kiväärihän on vanha, siis no vanha ja vanha, yli 10 vuotta, olisiko sitä peräti 12 vuotta sitten hankittu Savaken 308. Ihan peruskivääri, ja siinä oli ostettaisiin tämmönen peuramerkkinen kiikari päällä, ja sillä ihan osui kivasti semmoista lapua, sillä ammuttiin ensimmäisenä, ja se antoi semmoista ihan 30-40 millin kasaa ihan ampujasta olosuhteista riippuen, että ihan ok, ei mitään ongelmaa. Sillä ei ole ammuttu yhtään mitään riistaa vielä koskaan, että Malla kävi pari kertaa sillä vissiin hirvimettällä ja vähän teeri mettällä on käyty, mutta sillä ei ole saatu vielä mitään, mutta se tullaan korjaamaan. Viime syksynä piti Malla ampua sitä peuraa ja käytiin kaikki merkit ampumassa, ja Mallahan ampui siis tällä peuramerkkisellä kiikarilla sen hirvimerkin siinä, ja sehän meni oikein loistavasti, oli vielä kehuja tullut, että päivän paras suoritus silloin. No, eihän siinä mitään sitten niin minä päätin, että eiköhän me panna siihen kunnon kiikaria, haettiin Optikan kutonen siihen päälle ja laitettiin se kiinni, ja tässä näkyy näitä videoita, missä nämä on tehty aikaisemmin, ja sitten käytiin asesepällä tekemässä siihen, kun siinä ei ollut kierteitä, niin kierteet äänenvaimentimeltä kivempi ampua sitten, ja sitä käytiin testaamassa ja laittamassa, ja sitten huomattiin siellä, että ei, kun tämä rupesi niin kuin menemään vähän niin kuin minne sattuu nämä laukaukset, että missä vika. Sitä lähdettiin sitten selvittämään, ja sitten mentiin tuonne Lapuan sinne ampumaputkeen, ja siellä hokeiltiin, ja ei se näytti hyvältä, ja ei sittenkään rupesi karkailemaan sinne tänne, ja sitten mä olen sanonut, että hän nostaa uuden kiväärin, että ei siinä mitään. Ensi syksynä ammutaan tästä ihan varmaan kopista, niin silloin Mallahin kiväärin on kohillaan, ja kaikki on perfekto. Mulla on uusi. On uusi kiväärin. Mitä ongelmaa, mutta ei nyt vielä, että ruvetaan etsimään vikaa oikein silleen systemaattisesti, ja otettiin kevättä ja sitten mentiin ampumaan. Ensimmäisenä täällä onkin se taulu, kun käytiin hokeilemassa Maruksen kanssa sitten, että kuinka se lähtee menemään. No, sehän meni vähän miten sattuu. Ammuttiin silloin tällä Selliert-Pelliartilla, mikä taas minun Mauserin M18-kivääriin menee oikein mukavasti. Oikein mukavasti painaa se tuonne muistosta tuonne taka-alalle. Niin, sillä menee oikein mukavasti, mutta ne ei jotenkin nyt toiminut tuohon, ja sitten tuli paljon vinkkejä meiltä, että mitä pitäisi tehdä, ja ottaako piippu kiinni tukkiin, ja sitä ja tätä ja tuota kiikarissa vika ja patruunoita. Lähdettiin sitten niinku tutkimaan yksi ongelma kerrallaan. Nyt päästiin siihen vaiheeseen, että kokeillaan eri patruunoilla. Tälli on siis sama, kun siellä Lapuan putkessa ollaan viimeksi ammuttu tai Malla ampu kiikariin, eli siihen optikaan ei ole koskettu. Ei mihinkään säätöihin. Tämä ammuttiin ihan suoraan, sen takia nämä menee vähän niin kuin, että niitä on kohdistettu nyt sitten uudestaan mihinkään, että se menee nyt minne menekään. Kiikari ei koskettu. Mihinkään ei ole koskettu. Nyt vaihdetaan patruunoita. Ammutaan siis jokaisella patruunalla. Oli puhetta muuten Mimmi-friendin kanssa, että aikaisemmin, että mennään ampumaan tuohon yhdessä jossain vaiheessa. Ja mä sitä nythän se olisi hyvä viikonloppu sitten hokella ampua ja huomasin, että hitto viekö, että eihän se ole täällä, kun minä olen täällä Jalasjärvellä, niin sitten Mimmi-friendi on sitten Turussa, laittoi kuvaa, että onko Turussa, en ole. No, ei se mitään, mä lähden sitten ampumaan parhaassa seurassa, eli itseni kanssa, mikä voi mennä pieleen. Ammunan suoritin siten, että ammutaan 5 laukausta per merkki, jokaisen laukauksen välissä pidetään minuutin tauko, mikä on muuten äärettömän tylsää, kun sä oot siellä ja sitten ammut ja rupeat odottelemaan minuuttia ja niin edespäin. Jokaisen sarjan ja patruunan jälkeen pidin semmoisen 10 minuuttia taukoa, otin äänenvaimentimen irti, annoin jäähtyä ja kaikki niin kuin palautua normaali lämpötilaan, eli se kehti jäähtymään siihen ihan taas takaisin käden lämpöiseksi ja normaaliin lämpötilaan. Ja sitten otetaan seuraava patruuna ja taas sama juttu, ja siellä vasta tylsää olikin, että rupeaa laskemaan, että mä enemmän odottelin siellä kuin ammui, eli sarjan sisällä minuutin tauko lauksien välillä ja sitten eri patruunoiden välillä 10 minuuttia taukoa ja niin edespäin. Ehkä tuli asia selväksi, kyllä.
Ensimmäisenä lähdin ampumaan tuota, niin muistaakseni, mikähän se oli, Normalla. Sitähän oli, tää on Jagdmatch, juu. Ja kaikkihan ratapaukkuja, niin kuin tiedetään. Toissa videolla tein taulun sitä varten, että kun mennään ampumaan nyt, niin laitoin siihen tauluun siis 5 tällaista lätkää. Tämän tarran halkasia on 75 milliä. 75 milliä. Ja niitä on siinä taulussa 5. Ja lähdettiin ampumaan sitten. Ja kuten arvata saattaa, niin sehän ei mene tietenkään tähän kohtaan. Tähtäyspiste tietenkin keskellä. Mutta nyt kun siihen säätöihin ei ole koskettu, niin se menee nyt sitten, miten menee se kasa. Toivottavasti se on kasa. Jos se on kuvio, niin kuin täällä on ollut siis kuvio. Kasahan tarkoittaa, että ollaan vähän niin kasassakin, mutta katsotaan, tuleeko meille kasaa vai kuviota. Joten mennään katsomaan ensimmäisenä, miten meni Norman ammunta. Joo, nyt näitte siinä, pannaan kuva vielä viereen, eli Normalla meni itse asiassa. 3 laukausta meni ikään kuin vähäsen niin kuin sinne päin. Ei oikein, nyt se yksi meni todella paljon sivuun ja ei se nyt oikein tullut kasaan, se oli kuvio. Okei, pannaanpas Norma takaisin rivistöön ja seuraavana ammuttiin sitten kaikkien suosikkia. No, aika paljon lapuaa joku ehdotti kans, mutta Sakon. 8-grammanen ratapaukku, ranke, niin kuin sanotaan meidän piireissä. Mennään katsomaan. Sitten lähdetään Sakolla. No siinähän Sakolla meni aika kivasti nimittäin. Siinä oli 3 laukasta niin kuin todella lähellä toisiaan. Yksi meni jostain syystä pikkusen sivummalle ja se. Kyllähän sitä saatiin jonkunnäköinen pieni ero niin kuin Norma ja Sakon välillä, mutta kummassakin tuli sitä yksittäisiä heittoja sinne tänne. Ja se ei todellakaan ole ampujan vika, että ei se niin kuin ammunnasta johtu. Että kyllä minun kokemuksen mukaan niin pitäisi nyt saada vähän enemmän kasaa, että kyllä jossakin on vikaa. Eli Sako oli. Se kyllä herätti toiveita siinä, että nythän se meni hyvin, mutta sitten se 1-2 meni taas vähän niin kuin normaalakin sinne tänne, että ei ihan vielä. Tästä voidaan vähän jo päätellä, että kyllä jotakin on muutakin kuin nyt vaan patruuna. Sitten seuraavana patruuna oli lapua. Lapuan 8-grammanen. Lapuan, juu, mennään katsomaan. No kyllä, lapuallakin kävi niin, että 3 laukausta meni aika pieneenkin tilaan ja 2 meni melkein samasta reiästä, mutta sitten taas
yksi, kaksi vähän niin kuin sinne tänne, että nyt siis on ammuttu normalla, sakolla ja lapualla ja ai ai, kyllä siinä vähän nyt, sanotaan näin, että tällä hetkellä johtopaikkaa pitää ehkä niin kuin lapua ja sakoa, norma kolmantena, tehdään niin, tuota päin kun lähdetään ykköstä miettimään, niin lapuallakin oli kyllä, oli, mutta jotakin on outoa, että se sitten heittää sinne tänne se yhden, kahden laukauksen aina viiden sarjassa. Sitten, tämä GGG ei niin ehkä välttämättä odotuksia korkealle nostaa, mutta mennään katsomaan. Sitten lähdetään GGGGCCC. No GGG:n kanssahan ei se ollut itsessä kovin huono. Et se oli, se ensimmäinen laukaus meni tosi paljon alle, joten mä nostin sitten siinä kohtaa, korjataan sen verran tilannetta, niin nostin siinä kohtaa ammuntaa niin, että mä en enää tähdännyt keskelle, vaan ihan yläreunaan, lähinnä siitä syystä, että meikäläisen tuolla oleva ampumataulun alalauta ei tule reikiä täyteen, niin siinä kohtaa nostin siis sen 37 milliä tähtäyspistettä ylemmäksi, eli yläreunaan. Sitten saatiin tulemaan niin kuin ne siihen paperille, ehkä ei tuhota meidän ampuma-alustaa. Niin siellä oli vaakasuunnassa enemmänkin sitä heittoa sitten, että ei se nyt oikein neljänneksi pääsee siinä. Ja sitten meidän, tällä on ammuttu eniten, niin ammuttiin tämä sitten vielä viimeisenä ihan vaan muistin virkistämiseksi, että mennään katsoa, miten SP:llä meni. Viimeisenä vielä selliert ja pelliertti. Ihan hirveesti meni. No niin, se oli siinä. Sellier oli paska. Onhan se niin, niin paljon kommenttia, kun mä oon saanut, juu, SP on ihan roskaa, niin kyllähän se vähän niin kuin siltäkin näytti, että kyllähän siinä aika paljon tuli nyt tällaista heittoa, että melkein laittaisin tämän nyt tähän riviin, että sako, lapua, ykkönen, kakkonen, riippuu vähän mielipiteestä, miten mittaillaan, mutta siinä ehkä nyt olisi tämä rivistö, miten mä laittaisin nämä ammunnan perusteella. Otetaan tämä itse taulu täältä esille. No niin, siinä on meillä nyt tämä ammunnan tulos niin kuin paperilla esitettynä. Normaala ammuttiin ensimmäisenä, ja kyllä tuosta katsotaan nyt tuo kauimmaiset keskeltä keskelle, niin jo 92 milliä on niin kuin tämän, kutsutaan kuvioksi, ei kyllä ole mikään kasa. Kolme siinä on ihan hyvä, kun ne tommoseen menisi kaikki, niin silloin me oltaisiin tyytyväisiä. Joo, ei oikein. Tähtäyspisteethän on turha miettiä, että senhän saa sitten kohdalleen, kyllä tämä voisi siirtää tuohon, mutta ei mennä koskemaan mihinkään ennen kuin saadaan syyt selville. Joo, kaksi siellä vähän karkas taas. Niin. No sitten sako. Sama juttu. Näitten kahden, tässähän on tosi hyvä kolmen kasa taas. Nyt en muista, että missä järjestyksessä sen tuli, mutta niin tässä nyt näitten kauimmaisten ero on sakolla 65 milliä on sakon
patruunalla ammuttu. Nämä kaksi, kun tätä taas olisi pois, niin olisipa aika hyvä. Vähän niin kuin täälläkin. Kaksi karkasi. Ja sitten Lapua. Täällähän oli kauimmaisten ero oli 77 milliä. Ei ole kasa, on kuvio. Tuossa on kolmen kasa, tosi hyvä. Kaksi jostain syystä taas se viiden sarjassa vähän karkasi. Tämä ei tässä olla pikkusen pienempää, mutta Norma, Sako, Lapua, niin kyllähän siinä on elkeet siihen, että kyllä laadukkaampi patruuna tuottaa parempaa kuvia, kun katsotaan näitä kahta alempaa täällä. Mutta silti nämä aina kaksi meni jonnekin. Se on merkittävää. Sitten täällä on tämä GGG. Niin se ensimmäinen, hän meni tuonne alareunaan, jonka mä ammuin keskelle tähtäsin. Poistetaan tuo, mä tein tuohon mitalla siirsin, kun mä sitten loput neljä ammuin tuohon yläreunaan, että saatiin se tuonne ne tulemaan paperille vielä, niin tuo mä poistin tuolta ja siirsin sen tuohon niin kuin ihan käsin teiton reijän. Näistä ei niin kuin mennyt tällä tavalla pienelle alueelle, kuten näillä kolmella muulla meni. Kauimmaisten ero on 83 milliä. Tuon kuvion. Yhtään kasahan meillä on saatu vielä millään viidelauksen sarjalla. Joku sanoi, että GGG:llä, että sitten kun ampuu, niin ei välttämättä edes aina lähde, mutta kyllä mulla lähti ihan kaikki ja lähtee. Sitten tämä SP, mikä toimii ihan oikeasti ihan ok. Pitää muuten mennä ampumaankin omalle kivärillä, koska kyllä se mun mielestä tekee ihan kivaa kasaa tuo SP, mutta voisi ampua tämän saman sarjan muuten omalle kiväärillä jossakin vaiheessa, kun kerkiä tästä, mutta katsotaanpas tämä kauimmaiset tästä 170 milliä ja hyvin isoa hajontaa, että ei se ihme, että olemme ihmetelleet, kun nämähän ammuttiin kanssa SP:llä kaikki. No täällä ei ollut niin pahaa silloin, 110 milliä oli silloin ero. Toki nythän niin kuin tämä oli kuitenkin piippu jo aika lämmin ja kyllä se totta kai joka kerralla aina vähän lämpeni enemmän joka paikka, että jos siellä on jotakin lämpöongelmaa jossakin tukki rupeaa ottamaan tai mikä ikinä onkaan, niin saattaa vaikuttaa, että tämä ammuttiin viimeisenä SP, niin se vielä oli vieläkin huonompi, jos mahdollista. Joo, no miten sitä voidaan päätellä? Tästä voidaan päätellä se, patruunaa vaihtamalla saatiin vähän paremmaksi tilannetta, mutta ei riittävästi paremmaksi. Tässä on nyt näillä kolmella laadukkaammalla merkillä, jos näin voi sanoa, suosituimmalla merkillä, kun sanotaan näin, ettei loukata ketään SP- ja GGG-käyttäjiä, niin näissä niin kuin olisi potentiaalia, että kyllä niin kuin nyt tuohon kivääriin lähden seuraavaksi käyttämään näitä kolmea, mutta ammutaan toki nuo muutkin tuosta, koska nythän seuraava toimenpide on, koska patruunaa vaihtamalla tilanne ei merkittävästi auttanut. Nythän mä oon saanut paljon viestejä. Paljon on tullut viestejä siitä, että ihan, jos vettä satamaan, hyvä, ei tarvitse mennä pihahommiin enää. On niitäkin nimittäin tullut tehtyä tässä aika lailla viime päivinä. Täällä muun muassa Konsta 992 on laittanut. Ottaa normaalia sakoa täällä. Sitä ennen ostoon purkki Poretekin eliminaattoria ja ohjeiden mukaan putsaus sillä. Aika varma, että sitten pelaa, okei? Okay? Konsta on sitä mieltä. Tuo Markus Jeskanen, aseeseen kunnollinen puhdistus. Sen jälkeen eri patruunoita, niin kuin meillä on tarkoituskin, kyllä. Jos ei ala piirtämään yhtä reikää, niin veisi aseen asesepälle tarkastettavaksi. Piipussa voi olla paineen aiheuttama pullistuma. Joo, sellaisia voi olla. Niin näitä on viestejä tullut niin tästä. Eli meidän seuraava homma on aseen perusteellinen puhdistus. Ja sitten ammutaan taas sama setti. Täytyy myöntää, että mallan asetta ei varmaan ole, silloin niin vähän ollut käyttöä muutenkin, niin varmaan oikein koskaan puhdistettu ihan oikein kunnolla. Näitä niin kuin piipun, siellähän ei tiedä mitä roskaa ja siellä on sitten. Koska tilanne muuttui niin kuin äänäs koko ajan vähän huonommaksi, niin se voisi viitata siihen. Ja olemme ampuneet myös ilman äänenvaimenninta täällä näitä, niin ei se tekee ihan samaa ongelmaa, että en äänenvaimentimen syyksi laittaisi tätä missään nimessä vielä ainakaan. Mennään sen verran tulevaisuuteen vielä ja ajatellaan seuraavaa, että jos putsauskaan ei auta, niin sitten tuli ihan kommenttia, että laitetaan peurakiikari takaisin. Se on tässä tällingeessä, ettei muuta kuin kiinni vaan ja kohdistus ja sitten hokeillaan sama setti.
sillä voidaan sulkea sitten pois ton kiikarin jalkojen ja ylipäätään, tai viallisen kiikarin syy. Ei mennä niin pitkälle vielä, koska nyt seuraava on hyvä puhdistus. Totta kai sen jälkeen vielä löytyy sitten, että viedään sitä asesepälle, mutta me voidaan monta asiaa tehdä vielä ennen sitä ihan itse. Tämä oli tämmönen. Saapi laittaa taas kommenttia siihen video alle ja katsotaan, tuleeko hyviä vinkkejä tähän asiaan, mutta eli kyllä mä niin kuin nostasin täältä, että kyllä se ei se itsellekään toki mikään yllätys ollut, että nämä suositummat ja jos nyt puhutaan laadukkaimmasta patruunoista, niin kuin Lapua, Sako, kotimaiset, niin edespäin, niin kyllähän siellä niin kuin potentiaalia on, mutta ei normakaan. Normaa ehkä häiritsee vähän tämä yksi tuonne kauemmaksi mennyt tuota, niin, että jos ottaa neljän laukauksen, neljän lähinnä olevaa laukauksen eroa, niin silloinhan normallakin on vaan 58 milliä, Sakolla olisi neljä lähintä, niin päästäisiin 40 milliin ja Lapualla päästäisiin sitten tuonne 45 milliin. Se yksi laukaus tuolta sarjasta, niin se voi olla, no voihan se toki olla ampujankin syytä, sen verran kiväärillä ampuneena erilaisilla kyllä osuvalla vehkeellä, niin kyllä ne pitäisi nyt kuitenkin olla siinä 30-40 millin paikkeilla, vaikka ampuu vähän huonostikin. Tämmönen testi. Ei tullut siis vieläkään ratkaisua. Harjoitukset jatkuu, testaus jatkuu. Seuraavana puhdistetaan ase viimeisen päälle ja sitten mennään ampumaan uudestaan samalla sarjalla. Nyt ei sanota enää, että keväämällä, vaan nyt sanotaan, että pikkusen tulee jo kiire, että kesällä jahtikausi on saapumassa. Hyvä.